Okei, ykköspesiskausi on tauonnut ja olemme saaneet tänne kameran taakse niin Lipottarien puheenjohtaja Marko Kreussu ja hallituksen jäsenen Sami Määttälä ja onnittelut herroille superpesis noususta. Kiitos. Kiitos. Vaikka pelit on tauonnut, niin työtä on varmaan tehty jo tulevaa kautta silmällä pitää. Ja nyt mä antaisin herroille puheenvuoron. Voitte ehkä, jos haluatte summata mennyttä kautta ja kertoa vähän, minkälaisia ajatuksia seuralla on tulevaisuudesta ja tulevasta kaudesta. Joo, kiitos. Kyllähän niin kuin kulunut kesä on ollut Lipottarilla naisten ykköspesiksessä niin kuin todella menestykäs ja ei vielä seuran puolestaan niin kuin muuta tavoitetta kuin lähteä taas menestymään naisten superiin. Niin tässä on pari vuotta tehty nyt seurana töitä sen eteen, että superiin noustaan ja nyt nousu varmistuu ja nyt jatketaan sitten töitä sen eteen, että pärjätään superissa. Mitäs ensikausi, jos pureudutaan vähän siihen, niin onko ensikaudesta vielä taustatyötä varmaan tehdään kovasti ja tarvitaan leveitä hartioita, niin miltä se ensikausi näyttää sen suhteen? No, se näyttää seuran osalta siltä, että tekijöitä on, budjetti on aika lailla haarukoitu jo. Siitä on käyty neuvotteluja Superpesiksen kanssa ja saatu sieltä apua ja vinkkiä. Ja meillä niin isot raamit on niin selkeästi tiedossa. Ja Sami voi sitten vähän tarkemmin tuosta joukkueesta kertoa se, mitä tällä hetkellä on kerrottu. Niin, tietenkin se, että joukkue nousu superiin, niin totta kai me ensimmäisenä tarjotaan sille joukkueelle mahdollisuus olla mukana myös ensi vuonna. Että se on totta kai heille semmoinen pelaajille tärkeä juttu ja yhdessä tätä tavoitetta ollaan tehty ja joukkue on niin hyvä, lupaava ja niin kuin tavoitekin 3 vuoden päästä Suomen mestaruus, niin mä uskon, että tähän suurin osa pelaajista sitoutuu ja samalla tekee myös sen, että me taustalla jaksetaan tehdä tätä työtä, joka on äärimmäisen haastavaa tänä päivänä. Sanotaan, että tuote kun on kunnossa, niin tässä on kaikki mahdollisuudet. Ja nyt näyttää pelaajarintamalla kuitenkin semmoinen, että positiivinen vire on joukkueen ympärillä ja joukkue tulee pysymään varmasti hyvin kasassa. Tytöt on sitoutuneita joukkueeseen ja katsotaan sen jälkeen, kun saadaan kaikkien pelaajien kanssa keskusteltua, että tarvitaanko me vahvistuksia tähän joukkueeseen. Se tulee olemaan lähiviikkojen asia sitten, että varmasti julkistetaan, kun uutta tietoa tulee. Tiedotetaan siitä erikseen. Kyllä, kiitoksia. No sitten täällä on runsaslukuinen yleisö paikalla. Onko yleisöllä vielä kysymyksiä seuran johtohenkilöille? Ei, kaikki vaan nyökyttelee tyytyväisenä, niin silloinhan me voidaan todeta, että seura on onnistunut työssään ja jäämme odottamaan sitten, kun on jotakin tiedotettavaa, niin seura sitten tiedottaa jatkosta. Kiitos. Hyvä, kiitoksia. Kiitos.